Suomen tanssipelaajat ry:stä, Suomen tanssipelaajien yhdistyksen... Yhdistyksen promootiovastaava. Ja... Promootiovastaava, okei. Okay. Ei puheenjohtaja, ei mene niin pitkälle. Ei vielä puheenjohtaja, okei. Okay. Ja sitten tuota Emmi. Joo, Emmi Patta ja ihan normaali yhdistyksen jäsen. Joo. Tuota, kertokaa itsestänne vähän Suomen tanssipelaajat yhdistyksessä. No minä siis olen Juha Ämmäri ja Romppanen ja olen nyt pari vuotta toiminut tässä Suomen tanssipelaajat ry:n hallituksessa promootiovastaavana. Ja sitten tuota... No miten mä yhdistyksen toiminnasta voisin kertoa, että me järjestetään tapahtumia meidän omille jäsenille ja sitten myös muille, että pääsevät testaamaan peliä ja tämän kaikkea tämmöistä, just tämmöistä promootiotoimintaa, mitä on erilaisissa tapahtumissa. Ja omia tapahtumia on yleensä tämmöisiä kohtuullisen pienen porukan tapahtumia, mitkä niin kuin Suomen Tanssipelat ry järjestää ja ne on tämmöisiä niin kuin kokoonnutaan yhteen, pelaillaan, pidetään hauskaa viikonloppuun. Kaikkea tämmöistä. Ja meillä on esimerkiksi nytten heinäkuussa tulossa seuraava tapahtuma Helsingissä. Sitten promootiotoiminta yleensä on laneilla ja nuorisotapahtumissa, missä sitten uusia pelaajia yritetään saada mukaan toimintaa ja kiinnostumaan lajista. Ja sitten tietenkin yksi osa on kilpailutoiminta, mitä sitten järjestetään lanitapahtumissa sitten omia ihan kilpailuita ja ihan virallisia Suomen mestaruuskisojakin järjestetään kaikkea tämmöistä eri tasoisille pelaajille erilaisia kilpailuita ja erilaisia tanssipelien tuota, osa-alueita testaavia kilpailuja. Tästä oli sitten ihan maailmanlaajuisesti EM-kisoja ja MM-kisoja. No joo, siis on ollut. No siis virallisesti viimeksi on ollut EM- tai MM-kisat, miten nyt haluataan kutsua niitä, koska MM-kisat nimellä menivät. Niin tuota, ne oli 2010 tuolla Amsterdamissa Alankomaissa. Joo, Suomelle tuli aika paljon menestystä siellä. Me voitettiin naisten sarja silloin Suomi. Joo, Suomi. Eli siinä on siis miesten ja naisten sarja. Joo, on. Siis, että tämmöistä jaottelua ei Suomessa yleensä ole kisoissa, mutta niin kuin näissä EM-kisoissa on aina ollut sillä tavalla, että siellä on niin kuin ollut miesten ja naisten sarja. Ja, mielenkiintoista. Ja 2010 sen naisten sarja voitti suomalainen. Että tuota, Meija-Maria Ekroos. Joo, Meija-Maria Ekroos Meknikiltään. Niin tuota, se oli ihan hieno niin kuin saavutus suomalaiselle tanssipelikulttuurille. Ja tuota, nykyäänkin järjestetään isompia kisoja, esimerkiksi nyt heinäkuussa on taas tulossa semmoinen Eurocup-kisa samassa paikassa Amsterdamissa, mikä on lähtenyt niin kuin täältä Euroopan aktiivisista pelaajista ja niiden niin kuin innosta kisata ja niiden innosta lajia kohtaan ja sen perusteella niin kuin pyritty järjestämään tämmöinen kisa ja nyt se heinäkuussa sitten toteutuu ja siinä on myös Suomesta porukkaa menossa, niin saa nähdä, että miten siihen tulee menestystä tänä vuonna. Mikä tanssipelaamisessa kiehtoo? Se on urheilua ja se on hauskaa. Sitä voi harrastaa yksin tai kavereiden kanssa. Joo, mulla oli ehkä alussa enemmän tuo urheilullisuus ja tämmöinen grindaus, että nyt pitää saada parempi score tästä biisistä, mutta niin kun nyt nykyään se on mennyt enemmän tämmöiseen sosiaaliseen pelaamiseen tämmöiseen, että siinä saa paljon uusia kavereita ja niin pystyy hyvin pitämään yhteyttä kavereiden kanssa, jotka on kiinnostuneita asiasta. Se on myös ihan mukavaa ajan vietettä. Te varmaan haluatte aina lisää porukkaa mukaan. Mikä olisi semmoinen keino nyt tässä videovälityksellä, jolla te haluaisitte kannustaa porukkaa? Onko teillä nettisivuja esimerkiksi nettisivuilla ja vastaavilla? Joo, siis... www.tanssipelit.fi yhdistyksen sivut, jossa on myöskin foorumit, jotka avoinna kaikille kehitysideoille ja uusille lajista kiinnostuneille ihmisille, ne voi käy kyselemässä. Joo, näin juuri. Että meillä on sitten, sieltä pääsee alkuun, että siellä voi kysellä ihan niin kuin lajista yleisesti ja sitten niin kuin, varsinkin näissä tapahtumissa niin kannattaa tulla testaamaan, että se niin kuin on yllättävänkin kivaa ja siihen niin kuin aika nopea jää koukkuun. Ja sitten, tai siihen niin kuin voi sanoa, että se on niin kuin hyvin semmoista mielenkiintoista niin kuin yleensä tämmöisissä rytmipeleissä, että se niin kuin haluaa, siinä on paljon kehittymismahdollisuuksia ja sitten paljon erilaisia niin kuin, tämän kautta myös sosiaalisointimahdollisuuksia muiden kanssa. Eli meillä on IRKissä ihan kaikki omat kanavat, meillä on web-sivut, meillä on Facebook-sivut, meillä on, niin kuin, löytyy tämmöistä ja sitten toimintaa pääsee helposti mukaan. Että tulee tapahtumaan, tulee meidän pisteellä käymään tapahtumissa, me otetaan yleensä kaikki niin kuin, ihan helposti mukaan ja sitten tuota, kaikkien yhdistyksen toimintaan pääsee mukaan ilman mitään, niin kuin, juurikaan ilman mitään etukäteisvaatimuksia. Eli kannattaa kokeilla, siltä vaan kiinnostaa, sillä täältä saa todellakin niin kuin hyviä kavereita ja ihan mukavan harrastuksen, mikä ei ole ehkä ihan niin perinteistä urheilua. Samalla saa laajennettua kaveripiiriä ja uusia mukavia tuttavuuksia. No niin. Kiitos. Joo, kiitos.